Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Nyt on tullut aika aloittaa seinien asennus ja me tosiaan päädyttiin siihen, että me halutaan kaikki seinäpinnat tehdä vanerilla. Et esimerkiksi panelointiin verrattuna, niin tällä me saadaan luotua paljon tämmöinen tasaisempi seinäpinta. Meidän rakentelut on venynyt nyt tosi myöhiksi viime aikoina, niin joutuu nyt seiniä porailemaan keskellä yötä. Muutama lamppu tulee muualle kuin kattoon, niin niiden sähköjohdoille jouduttiin poraamaan reikä. Nyt aletaan tekemään ovia, että siihenkin laitetaan myös vaneria. Et niissä oli hankaluuksia se, että ei voinut hyödyntää sitä vanhaa mallia, että se piti piirtää meidän uudestaan ja sen avulla sitten leikata. Ja sitten lisäksi oli myös haasteena se, että kun ne ovien pitää avautua ja mennä kiinni, että se tiettyjä ovia piti hioa.
Sivuovessa piti hioa noin kiskon kohdalta semmoinen monttu siihen, että se mahtui menee kiinni. Takana hiottiin tuon tiivisteen kohdalta aluksi, koska me luultiin, että se ei mahtunut sen takia menee kiinni. Mutta sitten huomattiin, että se tuolla alhaalta otti kiinni semmoiseen metalliparruun, että se piti läkätä kokonaan pois siitä. Sitten oli myös hankaluuksia osaksi ruuvata, koska ei nähnyt, mihin se ruuvi voidaan laittaa. Me haluttiin verhoilla vanerille myös noin 2 tässä autossa olevaa rengaskotelua sekä myös 2 noiden tukipilareiden maassa olevaa tötsää. Ja noin kaikki jää sitten suurimmassa osaksi vielä meidän rakenteiden taakse, niin me haluttiin hyödyntää noita meidän jäljellä olevia vanerin jämäpaloja ja askarreltiin niistä noi pinnat. Ja me tehtiin ne nyt vähän tolleen karkeasti ja karusti ja vähän jätettiin ylimääräistä vaneria, kun me aiotaan myöhemmin sitten hioa ne, kitata ne ja sitten loppukäsitellä ne. Ja tämä remontointi etenee kyllä silleen kerros kerrokselta, että ensin otettiin, että saatiin kaikki liat pois. Sitten otettiin, että saatiin niinku kaikki pelti näkyvistä pois eristettyä. Sitten otettiin, että nyt saadaan vaneroitua pikkuhiljaa koko aika hopeeta eristettä pois. Mutta aina edetään niinku kerros kerrokselta. Me aiotaan pitää tää pakun hattuhylly ja tehdä sinne säilytystilaa. Niin nyt aletaan valmistelemaan sitä ja vaneroijaa jo sekin. Seuraavassa jaksossa katon panelointi. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.